silmänpesevä Saab. Se näkee ja näkyy koko ajan. Ja silmänpesevä Saab on muutenkin turvallinen sijoitus. Sen pellitkin ovat lähes 2 kertaa keskimääräistä paksummat. Kaikki mallit nyt silmänpeseviä. Tulkaa koeajamaan uusi Saab. Tästä alkaa Lada. Yhdistettiin etelän lämmin temperamentti ja avaruustekniikan taitajien kylmä järki. Tulos on tämä laatuauto, Lada. Ladan takana on Euroopan ajanmukaisin autotehdas.